No niin, hyvää päivää vaan kaikille. Jälleen tämmöinen videotutoriaali tuota, eri aiheista. Tänään esittelen hieman Twitteriä ihan perusluonteeltaan ja tuleva, tu, teen myös tulevaisuudessa semmoisen toisenkinlaisen videon, missä sitten tota, näytän, että miten se ihan tunnuksen tekeminen käytännössä tapahtuu ja profiilin ja semmoinen. Nyt ihan tämmöisiä perusasioita sitten, mistä se oikeastaan Twitteristä on kyse. Twitter.com muutamia vuosia sitten, en muista historiaa sen tarkemmin, mutta sillä nyt ei ole tässä kohtaa merkitystä, mutta perustettu tämmöinen mikroblogipalvelu, Ja näissä, näitä erilaisia sosiaalisia medioita, kun maailmassa on, niin tämä Twitter on sitten ehkä yhtenä Facebookin jälkeen sitten isoimpina. Monia satoja miljoonia käyttäjiä on maailmanlaajuisesti. Suomessa ei niinkään vielä hirvu paljon, mutta kuitenkin tässä on perusoletus siitä, että Twitter on ihan erilainen sosiaalinen media kuin Facebook. Facebook on hyvin henkilökohtainen ja pohjautuu nimenomaan semmoisiin henkilökohtaisiin kaveruussuhteisiin, ystäviin, tuttaviin. Twitter on taas enemmänkin semmoinen asiantuntijafoorumi, jossa etsitään ja löydetään mielenkiintoisia ihmisiä ja nimenomaan semmoisia samahenkisiä ihmisiä, joilla on samankaltaiset intressit elämässä tai työssä tai harrastuksessa tai mitä se nyt sitten, mihinkä viitekehyksen se sitten viittaakaan. Hyvin lähellä samankaltaista on esimerkiksi Facebookista löytyvät ehkä Facebook-ryhmät. No, mennään sisälle tähän palveluun. Tähän siis tarvitaan käyttäjätunnus ja tuota, tai sitten kirjoitetaan sähköpostilla. Okei, olen taas omalla koneella, mulla on tallennettuna tälle sanasanat ja sähköpostiosoitteet. Ja tässä kohtaa, kun tänne Twitteriin tulee, niin tässä olettamuksena on sitten näkyvissä tämmönen oma, oma näkymä, eli tähän kertyy sitten tämmönen niin sanottu uutisvirta tai tämmöinen twiittivirta semmoisista profiileista, joita itse seuraan, ja näitä pystyy vaikka tällä kun tietokoneella toimii, niin sitten rullailemaan alaspäin menemään. Tuota, Tämmöistä perusjuttuja, mitä tästä pitää siis tietää, toi nyt sanoinkin, että mikroblogipalvelu, ja tuota, poikkeaa huomattavasti Facebookista esimerkiksi sillä tavalla, että tänne kun kirjoitetaan juttuja, niin vain 140 merkkiä on sinulla mahdollisuus twiitata, täällä siis twiitataan, ja sen takia esimerkiksi tuo käyttäjätunnus, mikä itselleni näkyy tässä vasemmassa yläreunassa, oma nimi näkyy tässä automaattisesti, mutta sitten siellä on käyttäjätunnus. Siinä on tuollainen at-merkki ja sen jälkeen joku tämmöinen lyhyt teksti. Se kannattaa pitää mahdollisimman lyhyenä, koska jos joku vastaa vaikka sinulle tällä Twitterissä, niin että sinä saisi tiedon siitä, että joku on twiitannut sellaista asiaa, johon on liittynyt sinun profiilisi, niin se tämä sinun käyttäjätunnuksesi myös sitten vie siitä 140 merkistä niitä merkkejä. Jos esimerkiksi haluat käyttää tai kirjoitat vaikka kokonaisuudessaan vaikka Pohjois-Karjalan ammattopisto Joensuun palvelut, niin siinä on jo 49 merkkejä, jolloin Twitterissä, kun on käytössä 140 merkkiä, niin välttämättä ei kannata ihan kokonaisuudessaan sitä laittaa, koska siinä menee jo enemmän kuin yksi kolmasosa sen twiitin määrästä. No sitten mikä on hyvä tietää, totta kai kun twiitataan, niin sitten niitä myös näitä twiittejä asia sanoitetaan, jotkut käyttävät termiä metatiedotetaan. Tässä asiayhteydessä puhutaan hashtagäämisestä, eli ää, käytetään semmoisia risuaita merkintöjä, jotka ovat nimeltään siis hashtag, eli hashtag. Ja tuota, käytännössä tarkoittaa sitä, että kun kirjoitetaan jostain aiheesta, tätä tehdessä on tiistai, kirjoitan vaikka tämmöisen twiitin, missä sanotaan, että on tiistai. Ihana päivä tänään. Me voidaan tämä, tässä on kaksi lausetta. Voidaan asia sanoittaa. Tai eli hashtagata tämä niin sanotusti lisäämällä yhden sanan eteen tuommoinen risuaita, jolloin tässä näkyykin, se muuttaa väriä hieman, ja siitä tulee sen jälkeen semmonen hashtag nimenomaan. Vaikka kaikki sanat voidaan hashtagittää, tägätä, jos haluaa, mutta se ei ole välttämättä mikään semmoinen perusjuttu. On tiistai, ihana päivä tänään. <coughs> pisteitäkin voi sinne laittaa, sitten on hyvä huomioida myös tämmöinen asia, että ää, mm, kun tavutetaan, tai taivutetaan lausetta, niin silloin ei pysty, tuota, pitää muistaa, että se perusmuoto siitä sanasta, mitenkäs minä nyt sen hyvin osaisin muotoilla, joku semmoinen helppo lause, tiistai, on ihana päivä, kuten aina tiistaisin. Olisi, olisi, olisi tämmöinen lause. Tiistaisin. Niin tässä kohtaa laittakin hashtag tai tuo risuaita tuonne tiistaisin sanaan eteen. Ja sitten tämä pitää katkaista tämä sana. Vaikka itse käytän tämmöisiä heittomerkkejä. Eri, että huomataan tuossa, että se katkeaa. Siis tässä on lihavoituna tämä. Täytyy on enemmän punaisena tuo nytten. Ja sitten kun painetaan, tota, pistetään vaikka tähti tai risuota siihen väliin, niin <coughs> nyt se on sitten taivutettu. Tälleen kirjoitan samalla taivu, te taivu, tettu. Hyvä. Ja sitten voidaan twiitata se myöskin. Totta kai valokuviakin voi lähettää ja sitten voidaan merkata myös, että missä oikeastaan ollaan. Mutta tota, en nyt sitä tämän enempää. Klikkaan vaan tuosta, että twiittaa. Ja jonkun aikaisen miettiä nyt se minun twiittini näkyy täällä, tässä kohtaa. Ja ne ihmiset, jotka seuraavat minua, tai jostain kun mä suusta, päätyvät tänne minun Twitter-profiilini katsomaan, niin voivat halutessaan vastata tähän kyseiseen twiittiin, kun vie päälle. Niin tässä on sitten, että vastaa, ja nimenomaan vastaaminen tapahtuu sillä tavalla, että siihen tulee tämän käyttäjän nimi, ja sen perään voi sitten kirjoittaa tuota haluamansa twiitin, joka näkyy omassa profiilissa, ja siitä tulee merkintätieto mulle, että tämä kyseinen on tuota ja kaikki on täysin julkista, se täytyy myöskin muistaa. No totta kai, kun tämä minun, minun henkilökohtainen twiitti, niin tässä on myös poista painike. Ja sitten tämä suosikki, käytäntö on myös hyvä tietää, että tämmöisiä perusjuttuja, mitä näistä löytyy, niin tuota, suosikki tarkoittaa Twitterissä oikeastaan sitä, että se ei ole semmoista varsinaista peukottamista. Jotkut käyttää sitä myös siihen, eli samoja termejä, mitä Facebookissa on, eli tykätä jostain, niin olevina laittaa suosikiksi se. Mutta käytännössä Twitterissä tuo suosikkitoiminta tarkoittaa sitä, että se voidaan merkata tällä suosikkipainikkeella ylös, ja sitten näytän nyt tämmöisiä asioita, mihin palataan myös myöhemmin. Täällä vasemmassa yläreunassa tällä hetkellä, kun tätä teen, niin näkyy tämmöiset perustoiminnot, etusivuyhteydet löydä ja minä. Niin minä painikkeesta päästään sitten myöskin näihin omiin juttuihin, omaan profiiliin. Ja täältä löytyy sitten tämmöinen kohta kuin suosikit. Ja tänne listautuu sitten kaikki semmoiset tweetit, jotka sinä olet lisännyt itsesi, itsellesi suosikkeihin, kun siis Twitteriä käyttää hyvin paljon moni, moninaisesti, matkapuhelimilla, tabletilla, tietokoneella, missä tahansa. törmäät semmoisen mielenkiintoisen viitti, jossa on hyvä linkki johonkin mielestäsi hyvään aiheeseen. Ja haluat palata siihen myöhemmin, niin klikkaat sitä suosikkipainiketta, jolloin se löytyy sitten tätä kautta silloin, kun sinulla on paremmin tälle kyseiselle. Twiitille aikaa. Okei, tässä nyt on tullut jo muutamia asioita. Ehkä tämä pikkuhiljaa rupeaa aukemaan, en osaa ihan täysin sanoa. Mutta tota, äh, miten tähän omaan Twitter-virtaan saadaan sitten potkua niin sanotusti. On hyvä tiedostaa se, että äh, palvelussa seurataan erilaisia ja mielenkiintoisia käyttäjiä. Eli niin sanotusti niin sitten tämmöisiä twiittajia. Ja siis kannattaa se oma Twitter pitää myöskin sitten avoimena. Se on mahdollista myöskin pilottaa sillä, että vain semmoista ihmiset, jotka sinä hyväksyt, niin voivat nähdä sinun juttuja. Mutta kun se ei ole tarkoitus sillä, että pelkästään sillä kavereiden kanssa oltaisiin. Minullakin on tässä tällä hetkellä 210 seuraajaa ja suhteutettuna omaan Facebook-profiiliin, niin minulla on siellä Facebook-kavereina ehkä vajata 600 ihmistä, mutta tästä 210 Twitter-ihmisestä, ketkä seuraa minua, niin heistä ehkä 10 tai 20 on semmoisia, jotka olen joiden kanssa olen yhteydessä myös Facebookissa. Ja saatikka sitten näistä, että jos seuraan 408 erinäköistä profiilia, siellä ei ole pelkästään tuota pelkästään pelkästään ihmiset, siellä on myös semmoisia asioita, levyyhtiöitä, muita vastaavia, ja kaikki on siinä samassa, niin tota, se ei ole on täysin kaksi erilaista asiaa tässä kohtaa. Mutta jos nyt ruvetaan katsomaan tätä Twitteriä yleensäkin, että mitä tältä kaikkea löytyy, niin hakutoiminto on aika hyvää. Ja sitten totta kai uusia seurattavia löytää aina tästä, mutta just nimenomaan semmoiset omat mielenkiintoiset hashtagit, millä hakee tietoa, niin sitä kautta löytää sitten ehkä semmoisia mielenkiintoisia ihmisiä, joita voi halutessaan ruveta sitten seuraamaan nyt pätkiä mulla tämä ajatus, mutta palataan tuohon etusivulle nyt sillä tavalla, että tuota, jatketaan tästä, kerron vähän sitten, että mitä tähän siis tulee niistä ihmisistä profiileista, mitä seuraat, niin tulee semmoinen virta, ihan perus, hyvin tuttu myöskin Facebookista tämä asia, eli näitä pystyy ö, tälleesti selailemaan. Sitten täällä Twitterissä on hyvin tärkeä toiminta, mikä tuossa omassa tweetissä nyt ei näkynyt, mutta muissa näkyy, eli jos tämä on mielenkiintoinen tämä aihe tässä, laajana painikkeesta vaan hakea vähän lisää tähän juttuun, niin täältä löytyy tämän vastaan vierestä myöskin tämmöinen kuin uudelleen twiittaa, ja siitä klikkaamalla voi sitten uudelleen twiitata tämän kyseisen twiitin, minkä on nyt tässä tapauksessa vaikka nyt liite, tuota, ää, twiitannut aikaisemmin. Ja se tulee näkymiin sille, että minä olen sen twiitannut, mutta näkyy, että kuka se on twiitannut. Ja sitä kautta myös löytää sitten hyvin paljon semmoisia mielenkiintoisia seurattavia myöskin. Eli tämmöinen on etusivu. Suosittelen kokeilemaan enemmän ja ottamaan käyttöön. Ja totta kai se myös juttu, että tota, ollakseen Twitterissä aktiivinen, niin se ei tarkoita sitä, että siellä vaan kyylättäisiin ja seurattaisiin, mitä muut siellä sanoo, vaan nimenomaan pitää myös itselläkin olla henkilökohtaisia ajatuksia. Totta kai sillä voi olla myös sellaisena vapaamatkustajana, joka vaan seuraa, mitä muut tekee. Suurin osa maailmassa tekee niin, että siellä ollaan, mutta ei kuitenkaan olla. Ja mikä siinä ollessa, eikö niin? Öö, Käydään nämä yläreunan jutskat tästä läpi vielä tuota, ennen kuin lähdetään minnekään muualle. Yhteydet painikkeen alta löytyy tuota, tämmöinen listaus siitä, että jos joku ihminen rupeaa seuraamaan sinua tai sitten ö, lisää suosikkeihin jonkun tekstin minkä olet, tai twiitin, minkä olet lisännyt tai sitten tuota, ö, vastaa sinulle sillä tavalla, että sinä sinut täkätään siihen twiittiin, niin ne, ne löytyy tämän takaa. Ja täälläkin on tämmöisiä välilehtiä olemassa näköjään. Risuaita sitten täältä myöskin tämmöinen löydä kohta. Ja täältä löytyy tämmöisiä Twitterin itse luomia juttuja, eli twiitit, mitä tapahtuu juuri nyt, sinulle räätälöitynä, tai jotakin matemaattista kaavaa tai jotain muuta laskien hyväksi käyttäen sitten osaa suositella semmoisia asioita, mitkä ehkä mahdollisesti minua kiinnostaisi laskien yhteen sen, että ketä minä seuraan, ja sitten kuinka paljon jotain asiaa on uudelleen twiitattu ja niin päin pois. Kai se sillä tavalla toimii. Mitäs tästä toimintapainikkeesta löytyy? Todennäköisesti hyvin kaltaisia asioita, eli nostetaan esille sellaisia asioita, jotka minua voisivat kiinnostaa, jos minä seuraan jotain tiettyä ihmistä, niin mitä hän on sanonut, se näkyy tässä. Uusia seurattavia. Twitter osaa laskea, että ketä minä seuraan ja ketkä seuraavat toisiaan ja sitä kautta sitten ehdottelee tämmöisiä lisää seurattavia. Ihan samalla tavalla toimii Facebookin myöskin. Vertaan nyt siihen, koska se on huomattavasti tunnetumpi käy käytettävä. Etsi ystäviä painike sitten sitä kautta, jos haluaa, niin voi lisätä sitten näitä tämmöisiä mm, sähköpostiosoitekirjoista, vaan hakee y y y y yhteystietoja, mutta tota, näitäkään ei ole pakko käyttää, että tota. Se on otettava huomioon. Ja sitten vielä tämmöinen suositut tilit. Täältä löytyy tämmöisiä perusbrändejä, tuttuja logoja, jos tykkäätte seurata vaikka poliitikkoja tai, tai tuota, politiikkaa ja mediaa. Nehän näissä vahvasti on näköisällä aina. Kyllä, julkisuuden henkilöitä myöskin hyvin paljon. Ja sitten on vielä painike Minä. Eli täältä löytyy sitten oma profiili, tätä kautta pääsee helposti myös muokkaamaan omaa profiiliaan. Ja Twitter on hyvä semmoinen yksi sosiaalisista medioista, kun olet rakentamassa omaa henkilökohtaista virtuaalista identiteettiä verkkoon. Niin jos sulla ei ole Twitteriä käytössä, niin, niin tuota, ihmettelen, että miksi semmoista etessä olet sitten muokkaamassa. Mutta tämmöisiä asioita nyt Twitteristä tähän kohtaan. Mainittako vielä täällä, että yksityisviestienkin lähettäminen on mahdollista Twitterissä, jos haluat semmoista käyttää, niin se tapahtuu sillä tavalla, että kun sulla on käyttäjä, jota sinä seurat, ja se kyseinen käyttäjä seuraa myös sinua, niin sen jälkeen te pystytte keskenänne viestittelemään Twitterin kautta. Hammasrattaan kautta pääsee sitten ää, erinäköisiin tietoihin käsiksi, asetuksiin, pikanäppäimiin ja myöskin kirjatumman pihalle. Tässä on listat vielä kertoa, mikä se oli. Okei, okay. katsotaan vielä täältä. Eli täältä pystyy myös tästä oman välilehden alta, löytyy seuratut, eli ketä minä seuraan ja ketkä seuraa minua. Ja sitten ne suosikit, eli ne, jotka on lisännyt suosikeihin, mikä tuossa alkuun katsottiin läpi, ne löytyy sieltä listattuna aikajärjestyksessä. Ja sitten on vielä tämmöinen listat. Siinä vaiheessa, kun alkaa seurattavia olemaan tuhansia satoja ja ellei jopa tuhansia, niin siinä vaiheessa on hyvä sitten tehdä tämmöisiä listoja, johon pystyy sitten kasaamaan vaikka omat mieleisensä seurattavat ja sitä kautta pystyy sitten katsomaan vaikka, että okei, tällä, tänä päivänä vaikka tutustun, että mitä uutta löytyy sosiaalisten mediasta, mediasta ja sen kouluttajista. Olen luonut tämmöisen listauksen olevina ihmisistä, jotka tästä tietävät. No todennäköisesti nämä tietävät kanssa. En itse tätä toimintoa hirveästi ole käyttänyt, mutta tiedän, että monet käyttää kyllä sitä. Mutta tämmöistenkin listojen tekeminen on sitten mahdollista täällä. Ottakaa ihmiset haltuun. Twitter.com ja totta kai kaikille mahdollisille mobiililaitteille löytyy omat sovelluksensa tästä Twitteristä. Tässä kohtaa kirjan itseni ulos ja lopetan myöskin tämän videooppitunnin. Viettäkää kivaa sen Twitterin kanssa.